Sisun puuautot, eli Forest-mallisto, on nyt täydellisempi kuin koskaan. Suomessa olosuhteet, joissa puuauto joutuu työskentelemään, ovat hyvin moninaiset ja vaativat, johtuen jo pelkästään vuoden aikojen vaihtelusta sekä maantieteellisestä sijainnistamme. Mottomme Sisulla on, että ei ole kahta samanlaista sisua, eikä myöskään kahta samanlaista asiakasta. Sisu tekee tänään ikään kuin räätäli asiakkaan mittojen ja toivomusten mukaisesti myöskin puutavara-autot. Meillä on tänään esillä kaksi tyypillistä Sisu Forest -puuautoa. Uusi 19 tonnin nostoteliauto 6x2 vetotavalla sekä uutuutena myös 6x4. Nostotelillä varustettu auto, jossa nostoteli on myös vetävä. Tyhjänä ajettaessa telivetoinen puutavara-auto on tunnetusti huono liikkuja ja kömpelökääntyjä. Sisu on kehittänyt ensimmäisenä auton valmistajana vetävän nostotelin, jossa vetävän telin takimainen akseli voidaan nostaa ylös ja katkaista siitä veto. Tässä nähdään havainnollisesti, miten telivetoauto vaatii nostoteliauton ominaisuudet selviytyäkseen pehmeiköstä nimenomaan tyhjänä ajettaessa. Kun kuvittelemme, että vielä neliakselinen kömpelö perävaunu on perässä vedettävänä kääntöpaikoilla, niin tuo ominaisuus on suorastaan välttämätön. Akselistorakenteen kestävyyden kannalta napavälitys on mielestämme tärkeä sellaisissa tilanteissa, joissa vain yhdellä akselilla on veto, ja varsinkin silloin, kun vetoauto on kuormitettuna ja sen telin kevennysmahdollisuutta käytetään. Samanaikaisesti, kun telin takimmainen vetävä akseli nostetaan hydraulisesti ylös, sen voimansiirto katkaistaan, ja näin ilmassa olevat pyörät eivät turhaan pyöri. Samalla myös taaemman akseliston hammaspyörät pysähtyvät. Nyt, kun telipyörät on nostettu ylös, myös polttoainekulutukseen saadaan säästöjä, koska puolta vähemmän hammaspyöriä on pyörimässä telistössä. Rengaskuluja voidaan tietysti myös säästää perinteisen nostoteliauton tapaan, koska ylös nostetun telin pyörät eivät ole tiekosketuksessa. Sisu Forest-mallistolle tunnusomainen ja tyypillinen rakenne on sen korkean profiilin runko. Puuautossa ei ole enää erillistä apurunkoa painoa lisäämässä, vaan pankot ovat suoraan kiinnittyneet auton runkoon. Puuauton runkorakenne joutuu muun muassa tässä tyypillisessä kuormaustilanteessa hyvinkin koville. Sisun korkean profiilin rungolla on saavutettu erinomainen vääntöjäykkyys sekä tanakka rakenne, jonka tässäkin kuormaustilanteessa voi hyvin havaita. Nykyaikaisen puunkorjuumenettelyn ehkä määräävin tekijä on tänään luonnonsuojelu. Tästä syystä on harvennushakkuutyyppinen korjuu voimakkaasti lisääntymässä. Avohakkuut ovat jäämässä historiaan. Nyt kuormat muodostuvatkin erikokoisista rungoista. Kuljetettavana on myös ohuita runkoja, jolloin lain sallima ympärivuotinen 60 tonnin kokonaispaino yhdistelmällä on vaikea saada hyödynnettyä. Kuormatila yksinkertaisesti pyrkii jäämään liian pieneksi. Sisu Forest-pankot ovat tähän omalta osaltaan oiva ratkaisu. Sisun pankon poikkileikkaustilavuus on tällä hetkellä puutavarapankkojen markkinoiden suurin. Sen poikkileikkauspinta-ala on 6,2 neliömetriä. Sisu Forest-pankkoa on saatavana joko 7 tonnin tai 9 tonnin pankkotyyppinä. Ne ovat mitoiltaan ja ulkonäöltään täsmälleen samanlaiset. Niissä on ainoastaan ainevahvuusero sekä painoero. Raskaimmillaankin se painaa kiinnikkeineen ainoastaan 150 kiloa. Sisu Forest korkeaprofiilista runkoa on saatavana kahdella eri ainevahvuudella, sekä 6 että 8 millisenä. Näistä 6 millin runkopalkisto antaa noin 250 kilon kantavuushyödyn verrattuna normaalin puuauton apurungolliseen runkoon. Sisu
Suomen metsäteollisuuden tavoitteena on varustaa hyvin nopeassa tahdissa kaikki suomalaiset puutavara-autot datatiedonsiirtojärjestelmillä. Näistä pisimmälle viedyt ovat jopa sellaisia, että satelliittipaikannuksella pystytään osoittamaan puupinon paikka sellaisellekin puuautoilijalle, joka ei tunne paikkakuntaa. Tämä uusi teknologia tähtää myös siihen, että puuautojen tyhjänä ajo vähenisi. Järjestelmän seurauksena on myös se, että puuauto viedessään kuormaa metsästä tehtaalle saattaa matkalla saada uuden osoitteen, josta puuta seuraavaksi haetaan. Tämä puolestaan merkitsee sitä, että nosturi ei enää voi jäädä metsään, koska ei ennalta tiedetä, mistä seuraava kuorma tullaan hakemaan. Kun nosturin paino tänä päivänä on noin 2,5 tonnia, on hyvin tärkeää, että uuden lainsäädännön sallimasta 26 tonnin kokonaispainosta kolmiakselisilla autoilla jaetaan 19 tonnia telille ja loput etuakselille. Kun sisun harmonisesta nostoteliautosta on kysymys, se määräytyy siten, että telin paino nousee 18 tonnista 19 tonniin. Saavutettu etu tässä on se, että saadaan tonni lisää kompensoimaan nosturin painoa. Sisu Forest-runko, joka on nyt 250 kiloa kevyempi kuin apurungollinen runko, auttaa myös omalta osaltaan kompensoimaan nosturin painoa. Kun puukuorma on jätetty tehtaalle ja puuauto palaa takaisin metsään, niin normaalin telivetoisen auton telipyörät ovat maassa. Tällainen tyhjä auto on tunnetusti melkoinen jumputtaja ajettaessa maantiellä ja etenkin suurilla nopeuksilla. Uudessa sisussa, jossa on vetävä nostoteli, ei näitä ongelmia esiinny. Kun takimmainen akseli on nostettu ylös, niin maantien nopeuksilla jousitus on puolta pehmeämpi kuin ennen, eli tuntuma on kuin siinä olisi kuorma päällä. Ajettavuutta parantaa omalta osaltaan myös etummaisen akselin heilahduksen vaimentimet. Näin varustettuna auto on miellyttävä ajettava myös tyhjänä maantieolosuhteissa. Sisun tuttu nostoteli on nyt saatavissa myös 19 tonnin telipainolle. Tätä uutta 19 tonnin nostoteliä kutsumme harmoniseksi nostoteliksi, jolla tarkoitamme, että se on harmonisoitu ilmajousituksen käyttäytymisen kanssa. Vaikka tämä on mekaanisesti toteutettu jousitusrakenne, se toimii kuin se olisi ilmajousitus. Jousitus on näin ollen pehmeämpi. Tyypillisessä nostoteliautossa telipyöristä johtuvat iskut, jotka välittyvät kuljettajan selkään, ovat hävinneet ja ajo on miellyttävää. Tyhjällä autolla harmoninen nostoteli nousee samalla lailla kuin tavallisessa nostoteliautossa. Kun autossa on kuorma päällä 19 tonnin telipainolla, nousevat telipyörät tiestä irti jonkin verran vähemmän kuin aikaisemmin. Tämä johtuu pehmeästä viisilehtisestä parabelijousituksesta. Kuitenkin painon jakauman kannalta vetävälle akselille tulee 10 500 ja telipyörille 8 500 kiloa painoa, joten painon jakauma on muihin ratkaisuihin verrattuna todella edullinen. Telirakenne antaa myös mahdollisuuden asentaa sisu kitkavetolaite normaalin nostoteliauton tapaan. Muutoinkin tämä telirakenne on täsmälleen samanlainen kuin sisun perinteinen nostotelirakenne. Erona ovat parabelijouset, kallistuksen vakaaja sekä heilahduksen vaimentimet, eli tuttu vankka rakenne. Tehdasvalmiin Sisu Forest-puuauton perusta on kolmiakselinen nostoteliauto. Sen tunnistaa korkeaprofiilisesta rungostaan sekä Sisu Forest-pankkorakenteestaan. Olipa kolmiakselisen puuauton vetotapa 4x4+2, 6x2 tai 6x4, niin sen tulee aina olla varustettuna nostotelillä, kuten edellä olemme perustelleet.